Mä oon Eero, yksi Inhouse Groupin perustajista ja Inhouse Groupin toimitusjohtaja. Mä oon Kivistön Tommi ja yksi Inhousein perustajista. Olen Vesa, on yksi Inhouse Groupin perustajista. Mä oon Antti, yksi Inhouse Groupin perustajista. Mä oon Saara, Inhouse Groupin yksi perustajista, mutta kyllä mä näen, että mä oon meidän ihmisten ja kumppaneiden palvelija. Silloin kun me perustettiin 2014 keväällä, niin mä oon ollut 34-vuotias. Olin vanhin ja viisain. Mä olin 29-vuotias. Mä olin 25-vuotias, et ihan kakara käytännössä. Täytin sinä vuonna 30, olin vielä sillä hetkellä 29. Mä olin silloin 30-vuotias. Jännitti ihan hulluna. Kyllä mä muistan, että ne on niinku semmoisia tilanteita elämässä, että sä muistat ne tietyt hetket niinku ikuisesti. Inhouse Groupin perustaminen, ei voi sanoa, että varsinaisesti olisi valtavasti jännittänyt. Mietin sitä, että jännittikö, mutta ei oikeastaan ihan hirveästi jännittänyt. Eniten jännitti siinä, kun ajeli Lahdesta kotiin, niin kun piti kertoa vaimolle, että firma on perustettu. Hänelle tuli vähän yllätyksenä. No kyllä se jännitti, mutta olin samalla tosi innoissani. Et muistan hyvin silloin 10 vuotta sitten, kun oltiin Lahdessa silloisen henkilöstölle kertomassa niin, tästä uudesta yhtiöstä, niin se on yksi elämäni jännittävimpiä paikkoja kyllä tuosta ollut. Tietyllä tapaa tiedettiin, että joita asioita voidaan tehdä paremmin ja sen avulla lähdettiin sitten asioita pohtimaan ja kehittämään, mutta se mitä tulevaisuus tuo tullessaan, niin sehän oli pelkkää arvailua siinä vaiheessa, että kyllä se jännitti tosi paljon. No Inhouse Group tulee siitä, että me toimitaan asiakkaiden sisällä, että siitä se ajatus lähti. Et meillä oli kaikenlaisia muitakin ajatuksia, mutta siitä Inhouse nimi lähtee. Palloteltiin kaikenlaisia hedelmiä, mutta kun appelsiini oli jo varattu, niin päätettiin sitten valita nimeksi Inhouse Group Oy. Kun me mennään yrityksen sisälle ja hoidetaan asioita sieltä, niin siitähän se tulee. Ja niitä noloimpia ei välttämättä viitti edes ääneen kellekään kertoa, mutta kyllähän siinä, olisiko se ollut sen 2 viikon projekti, loppuviimein päädyttiin Inhouse Groupiin sitä kautta, kun tiedettiin, että halutaan kasvaa, jonkunlainen gruppirakenne, mutta sitten taas kun mietittiin, että mitä me päämiehille ja kumppaneille halutaan tarjota, niin kyllähän se oli erityisesti, että ollaan samalla puolella, ollaan saman katon alla, saadaan yhdessä aikaan asioita ja silloin se oli aika luontainen päätyä Inhouse Groupiin. Muistaakseni itse ehdotin donkibisnestä, että Klemetin Eerolle propsit tästä. Kiitos, että et suostunut siihen muihin ehdotuksiin. Sosiaalinen kaveri, tykkää ihmisistä, kaupan nälkäinen, mukautumiskyvykäs. Semmonen on Ihku. Ai niin, Ihku-nimi. No siinä on itse asiassa hauska story. Se on meidän asiakas, semmoinen pitkäaikainen, totesi, että te olette tommosia ihkuja. Ja sitten mä niin kuin, mitä sä nyt meinaat? Niin eikö se tajuu itse, että Inhouse Group, IHG, eli ihku. Ihkumyyjä on sellainen, kuka saa olla täysin oma itsensä. Ihku tulee tietysti Inhouse Groupista, mutta toisaalta ihanasta, että ihkulaiset on ihania. No sehän on hyvä lyhenne. Ihku on periksi antamaton, se on reilu, se on rohkea ja voiton tahtoinen. Rakastaa. Se on resilientti. Ihku tulee varmaan siitä, että meillä ihmiset on ihania. Ihku on sellainen, joka pitää sen, mitä se lupaa. Kun juttu kätellään, sehän perkele pidetään. Se on ihmisenä nöyrä, mutta se ei nöyristele. Sillä on sosiaalista älykkyyttä ja se on persoona ja semmoinen se saaja pitääkin olla meillä. No meidän arvot kulminoituu siihen tekemiseen aika vahvasti ja kyllähän se halutaan, että meillä syntyy sellainen kulttuurillinen kokemus siitä, että minkälainen on se meidän ihku, joka edustaa sit meidän kumppaneita ja meidän omaa brändiä ja sisäisessä kohtaamisessa niin kuin in ja out. Niin kyllä mä sanoisin, että siellä niin kuin kantavina arvoina siellä tekemisessä on rehellisyys, rohkeus, rakkaus ja resilienssi. Siis meitä ohjaa Inhousella inhimilliset arvot ja ne on niinku kantanut tähän asti ehkä parhaiten. Tehdään semmoisia asioita, mitä toivotaan, että itsellemme tehtäisiin. Meinasin vetää vitsiksi. Joku fiksu joskus sanoi, että jos ei niiden rikkominen satu, niin eihän ne ole silloin mitään arvoja. Suomen tilanne on ollut aina vaikeakin tässä 10 vuoden aikana, niin jollain tavalla Inhouse on rohkeasti lähtenyt aina eteenpäin, hakee uusia ratkaisuja.
Otetaanpas tähän pieni tauko, mietitään mitä viittiin sanoa. Eli hauskin muisto Inhousella varmasti liittyy meidän matkoihin. Yksi on ehkä Ljubljanassa, kun on kierretty pitkin vuoria ja luultiin, että siellä on lämmin ja ei ollutkaan lämmin. Niin kyllähän siellä aika hauskoja tilanteita tuli. Mikä se kysymys oli? Paras muisto on joku reissu tyyliin Ljubljanoon, joskus mentiin palkintomatkalle, niin siellä oli hauskaa. No parhaat muistot Inhousella liittyy varmaan noihin meidän kaikkiin juhliin sekä sitten noihin palkintomatkoihin. Ehdottomasti opintomatkat. No kyllä mun täytyy sanoa, että parhaat muistot on tullut aina meidän tuolta ulkomaan reissuilta. Muy bueno. Muy bueno. 7/1, ei 6/5. Aivan vitun. Niitä valokuvia, kun pääsee katsoa ja muistelee niitä hetkiä, niin jotenkin tuntuu, että alkaa itsekin elämään ja sitten odottaa taas seuraavia kohtaamisia, mutta ne on aivan parasta. Sanotaan, että se on yhtä matkaa ollut ne kaikki, että varmaan ne on niitä parhaita. Ja tietysti sitten asiakkaiden kanssa onnistumiset, niin ne on varmaan ollut niitä parhaimpia hetkiä. Ja kyllähän se tietysti tämä porukka tekee sen, se yhteinen matka. Niitä on ihan sikana. En mä tiedä. Mä voisin kyllä sanoa tähän, että oli se aika hauskan näköistä, kun me oltiin Portugalissa matkalla ja Samu veti porat asun päälle. Se oli aika hauskaa. Rakastan myyntiä ehkä 2 syystä. Yksi on toki se, että siinä on mahdollisuus tehdä ihan huippuonnistumisia ja saa myös aika hyvää ansaitaa sitä kautta. Mutta sitten myös se, että se luo semmoista erilaisuutta arkeen. Jokainen myyntikohtaaminen on niin erilainen, tapaa paljon ihmisiä. Mä oon vähän semmoinen hölösuu, niin musta tuntuu, että se sopii mulle ihan hyvin ja ehkä sitä kautta on vahingossa rakastunut sit myyntiin. Kyllä sekin on tietynlainen ylpeyden aihe, että saa olla tuommoisessa paikassa töissä. Korona on ollut ehkä se isoin pelko, ei niinkään koronana, vaan tavallaan muistaa sen tunteen silloin, oliko se 2020 keväällä, kun 1-2 yhdestä liiketoiminnasta sulaa pois puolet. Vup! Ei sitä, siinä hetkessä ei välttämättä osannut tunnistaa, mikä se tilanne on. Ja sitten heti perään, oliko seuraavana vuonna yhden valtavan kumppanin palkkiomallin muutos, mikä taas sai aikaan, että joka ikinen ihminen joutui punnitsemaan, että onko tämä sellainen työpaikka, missä haluaa olla, onko tämä sellaista työtä, mitä haluaa tehdä, niin kyllä meillä ne on ehkä 2 vuotta, milloin pelotti aidosti, että kuin tässä nyt oikeasti käy. Kyllä se varmasti se oli sen verran pitkä puristus toi korona-aika, että siinä oli niin paljon muuttujia matkassa, niin se on varmasti ollut raskainta aikaa. Olihan meillä sellainen tilanne, että me jouduttiin vakavasti laittaa myöskin eräpäivä sille, että milloin niin se leikki loppuu, jos ei se käänny. Sitten oli hieno nähdä kuitenkin, että me tehtiin niin kuin mieletön nousu sieltä ja nyt tämä kyseinen liiketoiminta on yksi meidän niin kuin kasvun tukipilareista. Mutta se oli semmoinen, niin kun mä oikeasti tajusin sen, että mä saatan joutua olemaan se ihminen, joka sulkee sen oven viimeistä kertaa. Mä oon Mika Aittamäki ja mä tuun Töölön Vireestä, HR-palveluita. Yritykset yleensä, ja varsinkin voisi sanoa näin, että liian usein, pyrkii olemaan jotain niin kuin tosi ihmeellistä, tosi erikoista. Kyllä te tiedätte, huipputiimejä, huippumyyjiä, huippu sitä tai tätä. Inhouse uskaltaa olla tavallisten ihmisten työpaikka ja me ollaan niin kuin samalla levelillä tekemässä asioita. Me ei tarvitse tehdä tähän mitään teatteria ympärille, vaan tämä on duunia, mitä me tehdään ilolla. Mä haluaisin sanoa niin kuin tällä tavalla hölmösti, että keep up the good work. Et älkää hukatko sitä, mitä te ootte. Älkää ajatelko, että kasvun myötä teidän pitäisi olla jotain muuta tai teillä pitäisi tulla tämmöisiä korporatiivisia elementtejä. Ei tarvi. Pitäkää vaan huolta prosesseista ja siitä, että ne kasvun elementit tukee sitä kasvua. Mutta älkää, hyvät ihmiset, muuttuko. Pysykää sellaisena inhousena kuin te olette. Älä koskaan ikinä muutu, pysy sellaisena kuin olet, sanoo lauluntekijä. Me ollaan Growthland ja me ollaan oltu Inhousen kanssa kimpassa nyt, mitä mä sanoisin, 4 vuotta ainakin, kun Inhouse tarvii outreach-osaamista tai digimarkkinointia tai kasvumarkkinointia, niin me ollaan se porukka, joka sitten tekee näitä asioita. Sanonko näin, että
paras yhteistyökumppani, kenen kanssa ollaan koskaan ollut tekemisissä. Se on ihan fakta-asia. Jatkakaa vaan siis samaan malliin. Tämä on tämä mun niin avoin palaute. Jatkakaa samaan malliin. Tosta ei voi tulla muuta kuin hyvää. Tässä markkinassa on ihan liian vähän teidän kaltaisia tekijöitä ja se on teille pelkästään ainoastaan hyvä asia. Mä oon Jonna ja mä oon samassa yrityksessä kuin Helin Visual. Mä oon ollut nyt Inhousen matkassa mukana viimeiset 5 vuotta. Hauskimpina muistan varmaan semmoisen, kun tehtiin muutama räppivideo ja en muista koskaan siinä naurannut niin paljon niin kuin videokuvaa tässä. Ollaan kuvattu Myyteille kirosana podcastia ja siellä mä oon tavannut mitä mielenkiintoisimpia Inhousen asiakkaita ja asiantuntijoita. Kiitos luottamuksesta. 6 vuotta mä oon ollut, mutta otan nyt uudestaan tehdä. Meillä on mun mielestä hyvä työporukka Inhouse Groupilla. Mä odotan mitään isoja kauppoja, vaan mä teen sitä perustekemistä koko ajan. Että on se minkä kokoinen yritys tahansa, niin kaikki ne on mulle tärkeitä. Mä herään joka aamu aikaiseen ja menen töihin aikaiseen. Se ei tarkoita sitä, että kaikkien tarvii olla samanlaisia ja tehdä samalla tavalla, mutta se on se mun juttu. Ja ehkä semmonen, ne rutiinit, ei se sen kummallisempaa ole. Mun nimi on Atte Nieminen. Mä oon Ulla-Maja Eklin. Mä oon VR, eli Rantahakalan vessa ja jokunen 7 vuotta plus miinus, en enää edes muista, kun niin pitkään tässä painettu. Työni on olla vähän taustalla ja tehdä työni niin hyvin, että arjen talousasiat meillä toimii. Mä oon saanut olla tässä matkassa mukana ihan siitä alusta saakka, kun Inhouse on perustettu. Työntekijänä meillä yritys kohtelee mua itseäni työntekijänä just sillä tavalla, kun mä kohtelen yritystä. Koen, että mun työpanos on tärkeä ja sitä arvostetaan, niin semmoiselta se ehkä on tuntunut. Mukavaa, hauskaa, eikä siinä. Kiitos Saara, Antti, Eero ja Tommi ja Vesa. Te olette alusta lähtien seuranneet omia visioita ja unelmia ja etsineet ympärillenne ihmisiä, joilla on samanlainen ajatusmaailma tekemisissä. Sanalla sanoen tuntunut hyvältä. Mikä on se päällimmäinen tunne? Mä oon eniten ylpeä koko meidän jengistä. Eli sanotaan, että meillä on tässä muodostunut tällainen iso perhe, niin sanotaan, että siitä mä oon eniten ylpeä. Mä oon eniten ylpeä Inhousella tekemisen meiningistä ja hyvästä yhteishengestä. Hei, me ollaan 10 vuotta oltu tässä vielä ja vielä porskutetaan lujaa ja kasvetaan, niin siitä on ylpeä. Kyllä mä oon varmaan eniten ylpeä siitä, että me ollaan saatu tarjota työpaikkaa about 150 henkilölle ja mä toivon, että me ollaan oltu hyvä työpaikka myöskin. Ei aina paras mahdollinen ja virheitä varmasti ollaan tehty, mutta siihen ollaan ainakin pyritty ja toivottavasti tunne on henkilöillä ollut myös se. Kyllä mä oon eniten ylpeä meillä siitä, että minkälaiset ihmiset on meille tullut. Mitä me ollaan saatu aikaan tavallaan siihen, että minkälaisena Inhouse Group nähdään markkinassa. Mikä tunne ihmisille tulee, kun me tehdään yhteistyötä tai me nähdään. Ja erityisesti se, että millä moraalilla meidän ihmiset työskentelee. Omasta tiimistä tietysti, miten se on kasvanut tässä näin. Et se on varmaan se nyt niin kuin hienoin aihe, mitä tässä nyt varsinkin, että se on puhjennut kukkaan tässä kevään aikana. Mä oon sillai erikoisessa asemassa ollut tässä yhtiössä, että mä oon saanut tehdä niin kuin melkein kautta linjan kaiken näköisiä hommia ja ollut monenlaisten kumppaneiden kanssa tekemisissä ja eri työvaiheissa, mitä meillä tälläkin hetkellä tehdään täällä. Että mä oon kuitenkin niin kuin joka kerta on mä ollut sitten ihan vaikka sopimassa tapaamisia tai tekemässä jotain järjestelmäratkaisua asiakkaalle tai auttamassa vaan meillä muita onnistumaan asiakkaiden kanssa, niin kyllä niin kuin aina on ollut tavallaan niin kuin tosi mukava toimia kumppaneiden kanssa. Kumppaneille hei, kiitos luottamuksesta. Iso kiitos, että olette valinnut Inhousen. Me yritetään tehdä joka päivä se työ täällä semmosena, että me oltaisiin teidän arvoisia. Ilman kumppaneita, ilman asiakkaita meillä ei ole Inhousea. Se on ihan selvä juttu. Iso kiitos ja iso kiitos luottamuksesta on mitä haluan sanoa. Kiitos siitä, että te olette nähnyt sen saman arvopohjan, mitä me edustetaan. Halunnut lähteä muuttaa meidän kanssa sitä, miten myyntiä Suomessa tehdään. Ottanut sen omaan kulttuuriin. Kiitos siitä, että te haastatte meitä. Kiitos siitä, että te ajatte meitä kehitykseen ja puskette meitä olemaan joka päivä vähän parempia. Älkää lopettako meidän haastamista, tehkää sitä edelleenkin. Kumppaneiden ansiosta me voidaan olla tänään sitä, mitä me ollaan. Ei meidän ihmisiä olisi olemassa, jos ei meillä olisi kumppaneita.
Meillä on iso joukko yrityksiä, kenen kanssa me ollaan saatu jakaa yhteistä matkaa 10 vuotta, tai 9 tai 8 tai 7, mutta joka tapauksessa kiitos joka ikiselle, joka meidän kanssa yhteistyötä on tehnyt niin lyhyen kuin tosi pitkänkin aikaa. Eipä siinä oikeastaan sen kummempaa. Yhtiö on kovassa kasvussa, mutta pysytään me ihkulaisina. Kiitos, että olet ihku. Kiitos, että olet ihku. Kiitos, että olet ihku. Kiitos, että olet ihku. Kiitos siitä, että olet ihku.